Tervetuloa pulloon! Tänään myö leivottaan kääritorttuu. No niin, eli aloitetaan ensimmäisenä sillä, että rikotaan 4 kappaletta kananmunia kulhoon. Sen jälkeen lisätään 1,5 desiä sokeria. Sitten me vatkattaa joku 4 minuuttia sillä, että se vatkaimien kuvio jääpi siihen vaahon pintaan. Sitten astiassa kaikki kuivat aineet sekaisin, 1 desi vehnäjauhoja, 1 desi tärkkelystä, 2 ruokalasikkaa kaakaojauhetta, 1 teelusikka leivijauhetta. Sitten sekoitellaan. Ja sen jälkeen siivilöidään nämä ainekset tonne munavaahtoon silleen, että sekoitellaan jollain tommosella puukapustalla tai nuolialla. Kaikki semmoset käy, kunhan ei viispilällä sekoittele. Sen jälkeen kaavittaan tää koko massa nuolia avulla tonne leivinpaperoidulle pellille. Sitten levitetään tuo kääretorttumassa tasaisesti lastalla. Mie käytän tämmöstä leipurilastaa, joka on kaikista paras tähän. Että siitä tulee tommonen tosi tasainen. Sitten paistetaan 225 asteessa 6-9 minuuttia. Riippuu vähän uunista miten se paistuu, mutta ei todellakaan polteta. Eli kannattaa vahtia, tää pallaa tosi herkästi. Sen jälkeen kumotaan tämmöiselle leivinliinalle, joka on mielestäni kaikista paras tähän. Ei tarvitse sokeroida nimittäin, hahaa. Sitten irrotetaan tuo paperi, että kannattaa kääriä sille, että pikkuhiljaa irrottelee sitä jokaisesta reunasta ja sitten silleen vähän kiristämällä tavallaan. Ottaa se irti tästä kääretortun pinnasta. Sittenpä meidän kiva kääretorttupohja onkin valmis ja sen jälkeen me voidaan täyttää se jollain mieleisellä täytteellä, esimerkiksi kermavaaholla tai moussella tai hillolla, ihan mitä nyt mieleen pälkähtääkään. Tällä kertaa me tein tähän kääriksen sellaisen täytteen, johon löytyi kaikki ainekset valmiina tuolta kaapin periltä. Eli tää oli vähän semmonen kaapin tyhjennyskääris. Tähän tuli siis valkosuklaa-moussatäyte, jonka myötä tästä tulee niin sanottu tuplasuklaakääretorttu. Eli tässä oli sen lisäksi vielä vähän hilloa sisällä ja päällä kreemiä ja marsipaania ja kaikkea, mitäpä muuta nyt ikinä voi toivoakaan kääretortulta. Eli tämmönen täydellinen kokonaisuus. Tuohon täytteeseen löytyy resepti mun blogista tuolta alapalkista Gastropaha lapsisivulta. Käykää tsekkaamassa, jos haluatte myös täyttää sen jonkunlaisen ohjeen. Mikäli tykkäsit videosta, niin tillopo vaikka kanava. Tuun sit seuraavankin kerran sinun sivuille leipomaan. Seuraavaan videoon. Moi moi!